Hellurei täältä Väiski TV:stä. Hei vaan! Mitä se Julius viikonlopuksi ennustaa? Ole hyvä, Julius. Säästä terve! Lauantaina puolen päivän jälkeen aurinko näyttäytyy kokonaan, mutta silti on kylmä, joten ottakaa pipot ja hanskat kätköistä, sillä on vain 5 astetta lämmintä. Sunnuntaina saatte vihdoin pelata pleikkaria tai Xboxia, sillä vettä tulee niin, että kaikki kaivot menevätkin tukkoon. Moro! Eli ihan ok säätä luvassa. Mennäänpä katsomaan, kuka viikon väiskyläinen mahtaa olla. Mikä sun nimi on? Jani. Mitä sä teet työksesi täällä Väiskissä? No mä oon kiinteistönhoitajana. Mikä työssäsi on parasta? Ehkä vapaus. Seuraatko jotain tiettyjä TV-sarjoja? No diili tulee katsottu jonkun verran, silloin kun kerkee. Mikäs se on Juhalan suosikkijoukkue futiksessa? Barcelona. Miksi just Barcelona on paras? No, pienenä poikana kun pelasin Nappula-liigaa ja semmoista paikkaa kuin Libero, niin sen aikainen suosikki pelaaja oli Ronald Koeman, mikä pelasi Barcelonassa, niin sitä tuli sitten seurattu sen verran. Kuka on maailman kaikkein aikojen paras futari? Maradona. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Mitäs se Aapo on tänään meille kehitellyt? Olepa hyvä Aapo. Olipa kerran 3 mummaa ja jokaisella mummolla 3 harmaata kiliä. Mummot pitivät kileistään hyvin paljon. Kilit menivät lenkille metsään ja tulivat syödyiksi. Niistä jäi jäljelle vain sarvet ja sorkat. Kuinka monta sarvea ja sorkkaa jäi jäljelle? Mieti siitä. Olipa taas vaikeaa. Mennäpä katsomaan, mikä on oppilaiden mielestä hauskin oppiaine ja mikä ei niin hauskaa. Mistä oppiaineesta et erityisesti välitä? Äidinkielestä. Mikä oppiaine on lempiaineesi koulussa? Enkku. Mikä on hauskin oppiaine? Englanti. Miksi? Koska siinä on hauska opettaja ja mä osaan sitä suhkosti hyvin. Mistä oppiaineesta et erityisin välitä? No kuvaamataidosta. Mikä on lempiaineesi koulussa? Kuvaamataito. Minkä takia juuri kuvaamataide on lempiaineesi? No, mä tykkään piirtää ja muutenkin kaikki askartelu on kivaa. Minkä on lempiaineesi koulussa? Matematiikka. Minkä takia juuri matematiikka on lempiaineesi? Se vaan on kivaa. Mikä oppiaine ei ole sinun mielesi? No, äidinkieli. Mikä on lempiaineesi koulussa? Matikka. Miksi juuri matikka? No, koska siinä on kaikki hauskoja laskuja. Mikä on lempiaineesi koulussa? Liikunta. Miksi juuri liikunta? Koska siellä tehdään kaikkea kivaa. Mikä on lempiaineesi koulussa? Fyke. Miksi juuri fyke? Koska sen meidän opettajatunnit on kivoi. Mikä on lempiaineesi koulussa? Liikunta. Miksi juuri liikunta on lempiaineesi? Siellä saa liikkua ja se on tosi hauskaa. Mikä ei ole lempiaineesi koulussa? Matikka. Miksi matikka? Koska siinä täytyy laskea vaikeita laskuja. Mikä on hauskin oppiaine? Kuvis. Miksi juuri se? Koska se on hauskaa. Mikä ei ole hauskin oppiaine? Ehkä. Tässä oli tämän viikon Väiski TV. Eipäs ollut. Minä haluan kertoa vielä vitsin. Ole hyvä. Mitä eroa on ufolla ja viisaalla ruotsalaisella? Joku on väittänyt nähneensä ufon. Onko tuo kännykkä? Julle puhelimessa. Get the hell out.